Rahas. Mamman poika saapuu. Mitä? Sitä, että sä oot mennyt valittamaan Sergelle seksin puutetta. Kas kun et mennyt äidille sitkemään. No. Se Sergei sen tajus kuule ihan ilman mitään sanomattakin. Olisit valehdellut! Oli sillä kieltämättä ihan pointtia. Kyllä mua ainakin ärsyttää sitten, että me sängyssä tehdään yhtään mitään muuta kuin nukuttaa. Luuletsä, että mua ei häiritse? Herra on jurottanut viikkotolkulla huonoa isyyttä ja sitä ennen sulla oli reikä keuhkossa. Mä en ajatellut, että sulla on seksi mielessä. No ei oo ehkä ollutkaan, mutta aamulla oli. No mistäs mun olisi sitten pitänyt arvata? No vaikka siitä brunssista. Mut ei, rouva vetää kroisantit naama ja lähtee vähän ostoksille. No olisit sanonut jotain, mä en oo mikään ajatusten lukija. Pitääks täällä alasti kulkea, että sä jotain tajuat? No ei se varmaan haittaiskaan. Vai niin? Näin. Kelpaako? Onkos herra nyt tyytyväinen? No joo. Pitäis vissiin riidellä vähän useammin, niin alkas näköjään irrota. Sopii mulle. Mm-hmm. Mitä? Onks akka vähän pyöristynyt? Törkeä tyyppi! Mitä? No siis hyvähän se vaatto jotain, mihin tarttuu. Siis luuletko toilla puheella niin kuin saavas vielä? Sitä paitsi, sun olisi hyvä katsoa itsekin peiliin. Alkaa nimittäin tuo hiusraja jo vähän vetäytyä. Aivan törkeä.